No niin, ollaan täällä Pajamies HP luona ja toimitettiin juuri Hannulle uusi hitsauskone, niin haluttaisiin tietää, kun sulla kävi monta eri merkkiä täällä testissä, että miksi päädyit juuri tähän kemppiin? Joo, kisa oli tosiaan verinen suorastaan, ja itsellekin oli pää ihan pyörällä, että minkähän sitä ottaa, mutta hinta oli toki tämän ominaisuuksiin nähden aika edullinen niin jopa, ja sitten kotimaisuus on kyllä niin kuin, pakko merkata jonkun verran. En osaa sanoa paljonko, mutta sitten ajattelin sitä kotimaisuudessa sitä, että jos tulee jotain niin kuin sanomista mulla, että kehityksen paikkaa, niin minä ehkä saan ääneni kuuluville ja asian perille, että muihin merkkiin kanssa tuskin onnistuu. Se oli ehkä isoin näistä 3 pointista. Kyllä, ja kummin niin varmasti hyvä on. Sitä ei pääse mihinkään, että ei olisi hyvä kone. Niin, konehan oli silloin testissä, taisi olla parisen viikkoa ja sait siinä kohtuun hyvän kuvan, mihin kone pystyy. Ja tässä tänään nyt sitten kone sinulle toimitettiin, niin käytiin tässä, Jere on mukana vielä Kempiltä, niin vähän koneen ominaisuuksia vielä lisää läpi. Ja kiitoksia Hannulle ensinnäkin Industria Centerin ja omasta puolesta kaupoista, että päädyit kotimaiseen Kemppiin ja ostit koneen Industria Centeristä.